Moi! Tänään mä ajattelin puhua vähän suomalaisista stereotypioista. Suomalaisten sanotaan olevan pitkiä, vaaleatukkaisia ja sinisilmäisiä. Ja vaikka mä itse oon 1,70 m pitkä, mulla on aika vaaleat hiukset ja siniset silmät, niin mä voin sanoa, että me ei kaikki kuitenkaan olla sellaisia. Mun perheessä suurimmalla osalla on vihreät silmät ja mun äitillä on punaiset hiukset, mikä ei valitettavasti ole periytynyt mulle. Tietenkin suomalaisilla on omat erityispiirteensä ja me näytetään pohjoismaalaisilta. Ja mä pystyn itse aika hyvin tunnistamaan, onko joku suomalainen täällä Brysselissä ihan naaman perusteella. Mutta Suomessa tulee kyllä vastaan ihan tosi lyhyitä ja mustatukkasiakin, mutta tämä ehkä saattaa johtua myös meidän hevikulttuurista. Luonteenpiirteiltään suomalaisten sanotaan olevan hiljaisia, pidättyväisiä ja ujoja. Ja niin kuin kaikissa maissa, niin kaikki suomalaiset ei tietenkään ole tällaisia. Mä tunnen sellaisiakin, jotka ei ole mitään näistä, mutta mä sanoisin, että yleensä ottaen suomalaiset on aika pidättyväisiä, varsinkin verrattuna Etelä-Eurooppaan. Tämä tietenkin johtuu suomalaisesta kulttuurista, jonka mukaan on epäkohteliasta tai tunkeilevaa olla heti tosi tuttavallinen uusien ihmisten kanssa. Ja ulkomaalaiset saattaa sitten ehkä tulkita tämän tosi epäkohteliaaksi meiltä suomalaisilta. Monet mun ulkomaalaiset kaverit sanoo, että suomalaiset on tosi mukavia ja ystävällisiä, kunhan meihin tutustuu ensin kunnolla. Ja mä sanoisin, että tämä on totta. Mä itse olen ainakin aika ujo uusien ihmisten kanssa. Meillä jäänrikkojana kuitenkin valitettavasti toimii aika usein alkoholi. Ja alkoholin vaikutuksen alaisena me ollaan hyvinkin kaveria ja sielunveljeä. Ja muutaman kaljan jälkeen tavallisesti sopimattomana pidettyä käytöstä pidetään ihan normaalina. Eli suomalaisten kanssa kannattaa varautua sellaiseen, mä en oikein tiedä miten kuvailla sitä suomeksi, mutta me ollaan aika awkward. Eli esimerkiksi bussissa ei voi istua kenenkään viereen, jos on mahdollisuus, ja kaupan jonossa ei puhuta tuntemattomille ja apua ei varsinkaan voi kysyä keneltäkään. Mutta on meissä tosi hyviäkin puolia. Suomalaiset on yleensä tosi rehellisiä ja asiat sanotaan suoraan, eli jaaritteluun ei tuhlata aikaa. Mä sanoisin, että me ollaan tosi luotettavia ystäviä ja meillä on sellainen kaveria ei jätetä periaate. Eli kyllä meihin kannattaa tutustua. Moikka!